taas Basecampiin ja täällä on tämmönen vedenhakupaikka. Mennessä sinne otetaan juomavesi, koska emme sitä järvivettä viittitä kesäaikaan juua. Talvella juua ihan vaan suoraan avannosta tai tuosta, avannosta, mutta kesällä on sen verran, että sitä pitää keitellä niin paljon. Niin täällä on tämmönen menomatkalla sinne niin tämmönen lähde. Sieltä saa raikasta kylmää vettä ilman mitään kemikaaleja ja tämmöisiä aineita. Tosi hyvän makusta on. Havunneulasia tippuu. Joo, pitää aina putsata vähän havunneulaset sun muut pois. Mutta tää on tämmöisessä kuusikossa vähän tämmönen niinku kuoppa ja kuusikko, että täällä on vähän huonona puolena välillä aika hiton paljon noita itikoita ja sääskiä saa väistellä niitä. Nyt ei ole kovin paljon. Tämmönen näkyy. Sieltä sitä vettä tulee. Tää on hyvä taas. Mun mielestä sen huomaa maussa. Tai sillä, että tää on semmoista, että se ei maistu tosiaankaan millekään, kun ei ole mitään klooreja sun muita siinä ympätty. Tässä on sitä, minkä näköistä tää ympäristö tässä on. Tähän on siis niin kuin näkyy, niin se on ihan luonnonkivistä ladottu tänne. Tässä on aina, vaikka on ollut kuiviakin aikoja, nythän on muuten vesi Saimaalla tosi matalalla, mutta tässä on kyllä aina riittänyt vesi, mitä me on täällä käyty. Välillä on löytynyt sieniäkin täältä ihan hyvin, mutta tänä vuonna ei ole sieniä kyllä siellä paikoissa, missä ennen on ollut. Missä sen verran kuivaa on. No niin, nyt on vesikanisterit täynnä, niin pannaan vaan kansi kiinni, niin säilyy ettei sinne mene niitä roskia. Ja tossa on sitten polku poikki, niin lähdetään jatkaa matkaa.